lomakkeen valossa lähdetään tutkimaan niin toimintakykyä, sitä koiran rohkeutta, kuinka se itsenäisesti selviytyy ja ratkaisee näitä asioita. Siinä on erikoiskokeena tuo kelkka ja pimeä huone, ja pimeässä ainoa uhka tulee koiran omien korvien välistä. Sehän sulki pois mielestään sen kelkan tai totesi, että sieltä joku tulee, ei tarvitse ottaa kantaa, kun se on niin kaukana, mutta sitten lähempänä otti hyvin tiukastikin kantaa ja meni hyvin nopeasti tutustumaan siihen kelkkaan, että siinä ei ollut mitään ongelmaa. Pimeässä toimi tosi hienosti, ei sillä ollut mitään ongelmia siellä edetä ja järjestelmästi nosti nenän pystyyn ja tuli sun tykö. Ei haitannut esteet eikä noi alustan muutokset. Terävyys, eli kuinka se reagoi aggressiivisuudella uhkaavasti käyttäytyvää ihmistä kohtaan, niin siihen ei hän sano viran puolesta pari kertaa mutta ei sen enempää sitten, että ihan kiva. +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Puolustushalu, kuinka se puolustaa laumaansa, kun joku teitä kohti hyökkää, ja kyllähän se ihan tiukasti kantaa ottaa, että se on +3 kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu, tämmöinen leukojen lihasten käyttö, ja sitten sitä nähdään tuossa kelkalla, kuinka se sitä haastaa. Ja muutenkin tässä etenemisessä tällä radalla se on +2 kohtuullinen. Kyllä siitä ihan tykkää. Hermorakenne, silloin hermot hyvinkin hyvässä kunnossa, se on +2 tasapainoinen, että se ei saa juurikaan kuormaa missään vaiheessa eikä hermostu näissä meidän aiheuttamissa tilanteissa. Temperamentti, eli sen, kuinka sen huomio on suuntautunut eri asioihin, kun täällä tapahtuu, ja kuinka oikea-aikaisesti ja kummosia on sen reaktiot, että miksi ne suuntautuu ne reaktiot, niin ne on ihan oikein, että se on +3 ihan puhtaan vilkas. Että päästään tähän kovuusosuuteen, niin sen reaktiot vaikuttaa hitaammilta, koska se on kohtuullisen kova. Sen ei tarvitse niin hirveästi hötkyillä näistä asioista, eikä se muistele pahalla näitä aiheutettuja järkytyksiä. Eli nuo haalarit ei aiheuttanut suurta tuskaa. Sama tynnyri meltiin ihan kivasti ja sitten se, kuinka se toimii tuolla pimeässä. Pimeässä niin se on kyllä ihan hyvä. Luoksepäästävyys, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin sekä laukausvarma. Miinuspisteitä me ei löydetty tästä. Tästä muuten puuttuu tämä hyväksytty rasti. Tulin juuri sen takia tänne näin. Miinuspisteitä ei mistään saatu ja pluspisteitä on yhteensä 238. Mahdottoman mukava koira. Kannattaa sen kanssa harrastella. Että ihan niin kuin vähän tottakin ottaa niihin harrastuksiin.